Hyvä. Alas. Jannut on varma 105. Parantuuko se vielä 2 kilolla? Loppuasti vaan. Ha! Mitä? Ja tällä kertaa... Hieman jää taako eteen tässä. Kaikki siihen vetoon nytten. Pysy! Hyvä! Alas! Ja samanlaista, pitäisikö sanoa kellon tarkkaa työtä. Pysy! Hyvä! Ja nostan varma vähintään yhtä hyvää kuin ne 2 ensimmäistä. Tuomari jää. Missä tanko pään päälle onnistunut. Vähän liikaa on 123 kertaa.
Ja... Kiloa. Hyvin nousee tanko pään päälle, mutta... Ja varmasti nousee toiseen kiertonostoonsa. Hieman liikaa.